Okei, terve taas kaikki katsojat. Slendytubbies. Jee. Follow me! Ei, kun mennä sinne mapin katsina. Järvi! Mä seuraan tätä punaista tyyppiä. Sen nimi on Kuuleb. Ei, mä löysin yhden kustardin. Mä tosi kuuma. Moi, hei, täällä! Hei, pojat takana! Joo. Mä siellä! Täällä on yksi, tässä. Painakaa kontrolli pohjaan, niin te juoksette. Se on shifti. No, ai joo, shifti. Missä on Slendytubbies? Eiks nää missä itse on? Hei, mihin sä meet, Kuuleb? Tän Slendytubbille. Ah, okei, okay, mennään. Ui, saakeli. Mennäänkö? Älä jäädy, Kuuleb. Liiku. Kuuleb, älä jäädy. Joo, ootas. Tänne on se. Tulkaa. Ääh! On tullaan. Jotta... Ui! Oli siisti. Tänne. Tänne on Slendytubbies talo. Okei. Okay. Ja sit menee järvelle. Järvelle. Parkour. Parkour punch. Ultimate parkour. Ui. Tulkaa joo. Joo, tää on. Ole päällä jäädy. Se on... Nyt on takana! Ui! Ne on siellä! Niin jäi kiinni. Mennään tän Slendytubbies-taloon. Joo. Niin saakeli, mennään nopee nytte. Seuraatkaa mä... Kuulempia. Joo, mä seuraan sitä. Niin! Tässä on Kuuleb, Joni ja Helari. Pelaamassa. Niin. En mä oo Helari. Oi et voi! Hei, älä dissaa! Hui. Hei, me kaikki dissa, ollaan hellareet. En mä nyt tiedä millä nimellä mä kutsuisin sua tässä kuitenkin. Survivala. No ihan sama. Et sä selviydy yhtään. Niinpä, oi! Johojen. Mä oon tosest vaan paras. Hyi. Mitä sä oikein meet? Ei täällä oo se veissi. No, kyllä se on. Kato, kun se on niin kamofloitu, sitä enää kunnolla. Ootas nyt. Niin, se on semmosen... Se on pienen kukkulan päällä. Joo, tiedän! Kyllä mä oon kattonut teletappeja pienenä. Joo, mä en muista niistä vaan mitään muuta kuin nuunuun. Nuunuun! Tiivita, hipsuu, hitjaana! Tiivi on svittu nääs. Heh, ei Joni, keletappeja. Niin, keletappit ei syö. Joo, niin joo. Vähän niinku sä etkin. 360. Vähän päällä 360. 420. Vai kato, semmoista ei olemaskaan. Onpa. Hei, mitä menitte, pojat? Me leikitään. Ei joku soittaa. Ui, no pojat on. Ei kun ei oo, kato. Joku soittaa mulle Skypeessä. Haistakaa. Nyt. Mulla on näkymätön. Mä unohdin. No, ei voi mitään. Pelataan. Kyllä se kohta lopettaa. Mulla on enää häiritsi. No niin, mulla ei oo. Eikä mä voi jäädä tähän, koska mä kuolen muuten. Kauhee. Suu. Haistakaa nyt, jos kype. Haistakaa skype. Joo, niin mä haluun pelata Feed the Beastia. Jaa. Mut koska se aloittaa? Hei, mä voin juosta! Hei, meidän pitää saada ne pukaamaan jotenkin ne... Slendytubbies. Miten oikein muka saa? Ja? No niin, ettei me kuolla ja sit mä laitan tuon... Eiku jää, se lopetti. Hyvä. Rämpitetään valoja. Ai kivaa. Aa! Mä rämpitin valoja. Mulla ei oo full screen, kato. Missä kaatupuu? Ei me löydetty sitä Slendytubbies-taloa. Mä jäädyin! Joo, sä jäädyt. Koko ajan. Koita liikkua! Mä voin liikkuu! Mikset? Läski, liiku. Tänne! Tulkaa, mennään rannalle! Joo, mennään! Mennään pitämään hauskaa rannalle! Hei, tänne saa lakaamaan! Hei, ja tässä on! Jee, kustari. Sun äiti oli kustari. Ei. Jee!
Oh! Takana! Ne kävelee jo sairaan nopeesti! Aaaaaah! Juostaan! Mitä? Niin. Tulkaa, seuratkaa mua! Joo. Mä juosta kunnolla! Läski. Sä tiesit, noilapa. Mä seurasin itteni, niin oliks tosi idea? Mä oon tosi läski. Se on hieno tietää. Nyt! Se on tässä! Pysakeli. Tänne! Ei kuule! Kuule! Mitä? Missä sä oot? Teletoppitalo on tänne päin. Missä sä oot? Mä menin toiselle vuorille. No me pysytään yhdessä. Tuu, survival. Joo. Mennään rannalle. Ei, kun siis mä tarkoitin epä-survival. Epä! Hei, täällä on kakku! Hei, täällä on teletappi! Teletappotali, talo. Epäselviytyjät kaksi! Tulkaa rannalle! Rannallehan! Mun matka on rannalle! Ainiota, eikö täällä oo se kiva... Keltainen. Niin, laalaa! Se on tossa! Mä en näe sitä! Noi. Se on missä vaan on? Missä on joki? Mä en näe jokkeen! Se on kato mapista! Miten mä tiedän, mä en näe missä? Mä hypin laalaan päällä. Tiipäkkää sitä. Millä? En mä tiedä. Tuu! Mennään etsimään ystävämme. Tossa ne on! Ui vitsi, ne on lähellä! No ihan kadoksista metsä. Nyt mä näen! Teijät! Eiku, onks tois Lennitabits? Mä näen liikkuvia esineitä. Hienoa. Onks niillä taskulamput? Mä tuun lähemmäs ja katon. Ne juoksee edes sairaan kovaa. Joo, me juostaan sairaan kovaa. Oottakaa. Hei! Tulee! Hei! Mä näen sut, kuulep! Hei, mennään moikkamaan! Toi tulee toi mun Lennitabi! No tuu kattoo mun taakse, täällä on kaks Lennitabit! Hei, kuulep, mä näen sut! Mä jahtaan sua! Missä sä oot? Ja siinä! Mitä? Mun pelästyn. Täällä mitään. Homma. Moi! Hei, nyt mä katon mapista! Se Lennitabi! Ei oo mun kaveri! Hei, mulla on äänenmurros, älkää dissakkoa! Mulle tulee tämmösiä kusuja. Seurata kuulempia! Apua! Mä... Kuulep! Nyt tulee näitä kivoja huutoja mulle. I hate you. Jää! Kuulep, mihin menit? Eteenpäin pois sieltä. Eteenpäin poispäin. Poispäin. Niin. Hei, kakku! Ja kustardi. Jee, pappileipää! Minne te meni? Mistä ootte? Mistä ootte? Mä oon täällä, hei! Mennään! Osa siellä, okei. Mä en näe teet. Mä oon täällä pystypäisellä ihmeen liikennemerkki. Uskalla ja ne on lähellä. No hei, mä lähdin poispäin sieltä Riverilt. No ihan sairaan lähellä, tuu. Mennään. Mistä ootte? Ai. Yhden isolla puulla. Iso puu. Kaadetaan! Tuukaa rannalle! Okei! Meillä on se Lennitabit tossa välissä. Rannalle. Järjääne! Nyt tulee! Tuu! Survival! Aaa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 a
Moi, mä näen sut! Kenet? Sut. Joo, mä oon Ronaldit. Joo, se on hyvä. Mä en näe sua. Mä tuun, mä oon sun takana. Täällä on Slendytabi. Ei, mä näen sut, sä juokset ihan sairaan nopea. Juoksetkin. Jees, Slendytabi! Mä meen halasta. Moi moi, mitä tehdään? Tuukaa nyt mun perään! Mä emme nähä sua. Täällä. Joo, siinä. Okei. Okay, mä seurataan. Joo, koska tää mä menen nyt sinne Slendytabin talolle. Okei. Okay. Ai. Mun silmät. Laulaa.
Mä vaan kuuntelen tää. Don't you worry about a thing. Lol. Hei, miten sä juokset nopeammin kuin mä? Koska speed hack. Just. Moi. Hei! Maistakaa. Heti kun sä katsoit taakse, niin ei ne oo siellä. Ei ne oo, ne on kaukana. Tosi kaukana. Parkour! Mä hyppään ihan sairaan. Ultimate parkour. Hei, kattokaa, mulla on juoksuaika. Joo, kuulepilla on terveesti juoksuaika. Ei muu spermaika. Täällä on, tänne kortta näytti, että se on tänne. Just. Joo, varmaan se on täällä. No ei se olekaan. Niin muuten, Slendytapit hyppii nää yhden loikan nää ylös. Apua, mä en pääse tästä, mä oon täällä jumissa. Miten niin? Näppä hyppynappia. Miten niin ne pääsee sen yhdellä? Joo, ne oikeesti leijuu tähän ylös. Kato. Kato noin, ne tulee noin sairaan. Hei, tulkaa, seuratkaa mua. Okei, mä seuran tota punasta. Täällä on myös leijuu. Mä kuulen nyt ihan sairaan. Joo, mä taas hirvin. Hyvin saakeli noin huutaa kovaa. Hei, nähdään taas merenrannalla. Mä seuraan kuuleppia. Okei. Hyvä. Mä etin teletabbitaloa. Okei. Mä yritän etin teletabbitaloa. Missä sä oot missä? Oota mua. Mä en tiedä missä mä oon. Mä näen rannalle. Mä menen rannalle. Tässä ei niinku näytetä missä itse on. Ei. Näet sä nää isot vuoret vasemmalle, hei, survival. Niin sinne on se teletappitalo. Aa, tuolla. No en mä sinne tuu, mä... hei, mä oon täällä liikennemerkin luona. Niitä on aika monta. Oi. On siisti. Lähet siitä rannalle päin. Joo, mä oon rannalla ja mua seuraa kaksi semmosta. Okei, mä tuun sanon moi. Mä oon menossa rannalle nyt. Hyi! Tää on vaikeeta. Tää ei oo oikeesti mikään helppo peli. Mä oon ihan rannalla nyt. Mä näen jonkun. Mä... Moi! Nään. Moi survival. Ja moi jo. Kuule! Mitä? Missä oot? Mä oon tuossa rannalla nyt. Okei. Survival, mihin mennään? Mä en tiedä. Moi. Hää? Noi puut liikkuu. Hei! Tuolla on hyö! Tänne! Tänne päin! Tänne! Okei! Okay. Niitä monta! Ei ne tule nopeammin kuin mä. Ui! Ne pääty pakoon! Moi. Missä on Joni? Mä oon täällä, missä on tää Nunu, ei ku mikä laalaa. Aa, mä tuun sinne. Missä se on? Toipuu, toipuu. Hei, sinä! Survival, näytä, missä on se Nunu? Tai Lala? Hei, se jää tuohon jumiin! Mäkin jää jumiin. Ei kun se ei jää. Missä Lala? Se on siellä rannalla. Mennään sinne. Joo, okei, mun pitää siitä tapahtua. Mä rakennan. Hämmäsiin! Se on toi iso saniaspuu tai mikä toi nyt on olevina. Juu, se. Täällä on Laala, mä löysin. Moi! Mä hypin se päälle. Moi! Juosta, mun takana on yksi. Missä? Okei. Okay. Hui! Sakeli. Nyt mä löydän. Mä katon mapista, kattokaa nyt. Nyt me mennään jokee tänne päin. Missä sä oot kuule? Missä sä oot? Ootko sä toi? Yksi! Juostaan! Seuraa minua survival. Mistä ootte? Rannalla. No mä oon tulos. Ei enää. Ei olla enää. Toi oli lähellä. Mistä ootte? Yritän hämyttää tota Slendytapia. Joo, hei se on sun perässä survival. Mä menen rannalle. Niittekkaa mun niin, uusien mäkin... kavereitte. Mä oon Nunun päällä. Miten sä löysit sinne?
Anuunulle. Niin. Helposti. Ota sinne. Nyt tulee niitä huuttoja taas. Mä glitchaan hei vuorten päällä. Just. Hei, missä se on se teletappitalo? Tuukaa ihan tänne. Kattokaa merta päin ja sit menkää vasemmalle. Okei. Okay. Ihan sinne. Ui, mun lentitapi johtaa mun. Mistä ootte? Mä tulen. Menkää sinne Nuunulle. Eikö mä tuun nyt niin, siis Nuunulle. Lala. Mä ei menen. Lalalle, ei Lalalle. Kun mä oon tulos sinne teletappitalolle. Oh, katoinko sä karttaa? Mä katoin karttaa, eli katon tonne merelle päin, tai järvelle. Ja sit kävelen tänne päin, tänne vasemmalle. Joo. Joo, hei mä löysin. Mä löysin ehkä. En löytänyt. Tää on tämmönen polku, mä seuraan tätä polkua. Mä näen jonkun tästä. Hei, pyörivä teletappi! Pyörivä teletappi? Just. Täällä on kaatunut puu. Joo. Apua ja missä se on se teletappi olla? Menkää tätä polkua sit heti kun voin ikään. Polku tulee, niin... Oi, Gustard! Sulla on vasta 4! Mulla on 5! Niinpä. Ja survivalilla on 5. Hei, mä löysin tämmösen vanukkaa. No niin, nyt mulla on 6. Hei, survivali johtaa. Niin. Jee. Ootteks sä koskaan voittanut tämmösen gamein? Hei, ei, mä näen survivali. Missä se oli? Miksi sen halut tietää? Idiootti. Missä se oli? Se ei pitää kertoa. Okei, se on... Apu mua johtaa tämmönen tyyppi. Se oli hei, onks se rannalla? Onks se rannalla? Ei. Hei, se on tossa se kakku, tossa! Luota, missä? Mutta mun jahtaa tää örkki! Hei, täällä on tämmönen koivo! Joo, se on siellä, joo, se on siellä se kakku! Se tarkoittaa, että jos me katsotaan mappia, niin sitten... Meidän pitää... nyt mennä ihan täyttää niin paljon kuin voi sinne oikealle päin. Joo, hei, mä tuun nyt tuonne sinne keiville. Joo, no mä olin jo keivillä. Hei, onks te siellä keivillä? En enää. En mäkään enää. Mä lähdin sinne oikeelle sieltä. Okei. Okay. Mä löydän sieltä. Kattokaa mappia, mä käyn eka keiville. Sitten sieltä niin tulee semmonen polku, joka menee oikeelle. Täällä on puut jo sisäkkäin. They're just having fun. Ouu, puu kaato. Hei, mä näen täällä jonkun seuraaja. Jaha. Se voi olla mun. Okei. Okay. Se on menossa tonne sinne. Mustard! Haistakaa nyt joo. Mulla on vast 5. Mulla on mulla. Yes! Hehe! Mä pysyn perässä. Mullakin on 7, mutta sitten jos mä löydän sinne talolle, niin sitten mulla on 8. Haistakaa. Mä löysin! Minkä? Nuunuun. Jaa. Tää hei! Mäkin löysin Nuunuun. Mä löysin talon. Yes! Ei talo, ei kumpas kustardi. Mulla on 8. Hei, mennään pois täältä. Niitä on helppo tulla tänne. Pelottava ääni. Hei, mulla on nyt 8. Ei, missä oot hei? Mä menen tänne rannalle. Mä en jaksa tätä paskaa. Tuu keiville, mä ohjaan sut tänne. I'm sick of this shit. Enkä tuu. Mäkin voin tulla keiville. Mä en tiedä missä mä oon. Mä koskaan löydä sitä teletappitaloa. Hei, mä näen tuon punku! Kuulepi. Mä oon sun takanas. Sun takana on yksi. Älä katso taakse, on jos niin. Sä kuolet. Miksen sä katso taakse? Koska sulla on niinku ihan senttimetri sun takana semmonen. Slender pöreissä. Kuka kuoli? Minä. Kuule. Älä!
Okei, kuule tipahti pelistä. Montako sulla oli lopuksi? 6. Mulla onkin 8. Ja mä pistän vielä selviin. Jos sä kuolet ennen mua, niin mä periaatteessa voitan. Missä se on se teletappitalo? Haistakaa nyt jo. Mä en oo tätä voi sinne kustaa. Isätkää mut sitten, kun tää on se ohi. Moikka. Joo. Moikka. Se survival sanoo sille siskolle, et hiljaa. Okei, okay, on hiljaa. Siellä huutaa joku vai? Joo, se on mun takana. Se on ihan mun takana. Se okay. Nice. No niin, missäs niitä oikee on? Liikennemerkki. En mä tiedä, mä täällä vaan pyörin jossain. Ui, toi on mun takana! Se on nyt niin lähellä, että mä kuolen. Kuoletko? Joo, sit mäkin varmaan lopetan, jos sä kuolet, en mä jaksa tätä. En mä vielä pakosti oo kuollu. Älä kuolakaan. Hei muuten, noi bukaa välillä silleen, että sä voit seisoa paikalla aikana tapas sua. Kun et liiku ja katot alaspäin. Okei, mä menen paikoille ja sitten mä katon alaspäin. Älä tee niin. Mutta sanoit. Et se saattaa lakata, se ei pakosti. Jaa, en mä sitä jaksa tehdä. Ui, ui! Taas tulee ne raket. Joo, ne vähän huutaa. Creepy trip. Hei, tuossa on kustardi. Hemmetti. Ei sitten. Fuck you, creepy tree. Teeks säkin joskus semmoseen serveri, missä on oikee hosti, että siinä vois tulla kaikki sun? No mulla ei oo rahaa. Oikeesti 90! Mä en oo koskaan saanut noin paljon. Just. Mä en oo koskaan saanut yhtään enempää tässä. Mun ennätys on 6. Joo. Mutta nyt on 9. On ollut 9. Ei ku siis 6. Mutta nyt mä teen täällä uutta ennätystä. Joo, jos sä ehkä vetää sitten läpi joskus. Sä oot meistä paras. Onneksi olkoon. Sä kerrankin voitit mut jossain. Toisin kuin silloin spessussa. Mä heitin sun myrräkin. Sä kuolit ensin. Niin, mut silti. Mä heitin sun vahingaseen myrräkö. Jaa. Heti aikoja, ystävä hyvä. Niin. Mitä mä tipahdin jonkun sisään? Hieno. Hieno pelintekijät. Hienoa. Haistakaa nyt jo. Pitkä liru. Ai se tossa! Moi! Mitä? Ui! Mä en voi kuolla! Mä en voi kuolla! Sä sanoit, että sitten... Mä luulin, että sä olit mut takana, niin sitten mä katsoin sinne taakse ja sitten siellä olikin se örkki ja tappoi mut. Tuva! Läski, liiku. Moi! Onko peli on? Tästä mä tekin. Minä lennän tästä, haittaako ketään? Hei vaan. Oliko ikävä? Ei mulla ainakaan. Mennäks joskus se versus? Ei, se on tylsä. Niinku... Toisen pitää pelotella. Sä et osaa kiipeillä kallioilla. No joo. Me ei jaksa tätä. Lopetetaan. Toi tuli lähemmäs äsken. Kuoliks se? Joo, mä kuolin. Okei. Näkemiin. Kiitos kun katsoitte. Hyvästi.